Joo, harjoitusottelu Jippoa vastaa Karan Masalassa. Jos olisi tukkaa, niin olisi kyllä varmaan nekin tässä lähtenyt, että 4-0 pataa ja hirveä määrä ensinnäkin henkilökohtaisia virheitä. Niitä tietysti me tehdään kaikki ja suhteellisen vetelä esitys, eikä niin vaan suhteellisen, vaan kaiken kaikkiaan niin nyt tässä varmaan kyllä pidetään jonkunnäköinen palaveri siitä, että miten tämä homma jatkuu ja miten me lähestytään tätä koko meidän juttua. Että jonkunnäköinen muutos tähän pitää tulla sitten, että mikä se muutos on, niin se sitten ei varmaan jää nähtäväksi. Kyllä meillä se ihan se voittamisen kiima ja se, millä me viime vuonna noustiin, niin jotenkin se on kyllä nyt kadonnut ihan kaikkinensa. Jos se on tietysti niin kuin valmennuksellinen juttu, niin sitten se syy löytyy tästä, mutta nyt katsotaan, miten tämä homma menee ja kaiken kaikkiaan ihan katastrofi. Ei voi niin kuin muuta sanoa, että se niin kuin joka rintamalta pelivalmistautuminen ja ynnä muuta. Että mutta joo, torstaina VPS:ssä täällä kotona, niin siinä sitten katsotaan, miten homma etenee.